Se hace Siis joo. tynskytulee. Se on takana. Eikä oo. Onko? Kato! Tynsky! Se on, toi on tynsky! Tynsky! Oho. Hei! Tynsky! Älä lähe karkuun! Mitä vittua se mukaan on? Nyt tynsky! Tynsky tulee ja se... Tuo sekasi. Kato millainen tynsky metsästää se uhrit. Mä voin imitoida se sulla. Tällä ei tynsky tulee seiniä läpi vaan. Tää näin. Mä odotan sit nyt ihan isossa. Oh, katos, tynsky. Kato, ei se tiedä missä mä oon. Oo, tynsky! Tynskyttel vähän, tynskytä! Älä nää mua, älä tynsky, please! Hei, miten mä voin oikeesti näin paskaa pusnipulta? En mä ymmärrä. Mitä se tekee? Mitä se tekee? Niin toi on yhtään kivaa tommonen tynsky. Älä tynskyttele mua. Tai mä tynskyttelen sua. Tää. Oh. Vittu mä oon sekasin päästäni.